Mutta se ei ole siis se Finlandia hymne, mitä, niin kuin, mitä kaikki teistä tietävät ja tänäänkin varmaan olette kuulleet. Tämä on nimittäin se alkuperäinen Finlandia hymne. Juttu oli sillä lailla, että me oltiin keikkamatkalla tuolla Etelä-Suomessa ja tuli pissahätä. Ja me pysähdyttiin tuolla Järvenpään Ainovassa pissalle. Me käytiin vessassa ja sitten siellä, voitteko kuvitella, vessan, siis patterin välistä löytyi paperi, joka oli ruottipaperi. Ja se oli alkuperäinen Finlandia hymne. Ja sitä ei ole kukaan kuullut koskaan ennen vielä. Me esitämme nytten alkuperäisen Finlandia hymniin. Se ei kuulosta siis ollenkaan sitä kuin tämä kaikille tuttu Finlandia hymni. Alkuperäinen menee näin. Tämä on muuten tosiaan meidän, ei kun mä sanoinkin sen jo, että tämä on tämän ensimmäisen viimeinen biisi, eli me huidotaan sitten, käydään tiskillä ostamassa kaikkea jutskaa sitten siinä välillä. Se oli tämän ensimmäisen väännöskappaleen alkuperäinen Finlandia hymni.